Chatte, rekoke. Äkki ma arvan, et see oli tulen korraks mute'i peale. Ma käin korraks ära. Niin, no takaisin. Se pottolainen liiko, miten nyt sekin. Mä kiipkapan. Ottaaks ne sitten? Panaan valtiiksi numeroit. Näin. Okei. Tässä tahan. Mä pyydän tavallispreittiviä. Oj. Jag ska se. Så. Kirjoitas. Au. No. Se kutsaa just normaalisesti sirkuksessa. Aloitan. Kyllä. Koska ensin se yksintä. Niin hän. Okei, siis minä. Moi.